Moikka! Tänään kulttuurintekijöissä meillä on haastateltavana Mia Nuutila. Ihan mahtavaa, että saadaan jututtaa sua. Hienoa olla Forssassa. No kyllä, sä oot Forssasta lähtöisin. Kyllä. Ja ilmeisesti oot niinku koulussa täällä käynyt. Ja... Kyllä, ihan koko lapsuuden, että lukion jälkeen lähdin opiskelemaan muualle. Ja, mutta aina on ihana käydä täällä ja tänäänkin kävin vanhalla koulullani muistelemassa menneitä. Eli Talsoilan koululla, eikö näin ole? Joo. Mites lapset otti siellä vastaan? Oikein hyvin. Tietysti heillehän mä olen joku esihistoriallinen ihminen, joka muistelee menneitä viime vuosituhannelta, mutta kyllähän ne oli ihan innoissa ja tunnisti ja ootko sä ollut siinä ja kyselivät kuitenkin mun kouluajoista kanssa asioita ja ihan tosi tarkkaavaisena kuunteli mun muistelemisia. No kyllä. Ja sä ilmeisesti korista pelasit silloin kovasti, kun täällä päin olit. Kyllä, ja siellä Talsoilan koululla nimenomaan on aloitettu tää 7-vuotiaana. Aloitin koriksen ja sen koulun juhlasali ei ole enää juhlasali käytössä. Se on sitten 90 vuonna rakennettu uusi isompi, mutta me käytiin siinä tilassa, mikä on nykyään ATK-luokka. Ja sitten kyllä mä muistan hirveän tarkasti sen, millainen se oli se silloinen liikuntasali kautta juhlasali. Että ilmeisesti oli jonkun verran nyt sit muutoksia tapahtunut tässä vuosien varrella. On muutenkin siellä laajennettu ja kaikkea, mutta no, siellä on parhaat muistot just juhlasalista, koska siellähän mä esitin tietysti ensimmäiset näytelmäni. Hei, totta. Eli Talsoilan koulutus sulla on lähtenyt kipinä näyttelemiseen. On kyllä. Ja siis kuvissa ja musiikin tunnella saatiin jo näytellä Sannan kanssa. Kehitettiin kaikkia näytelmiä kaksistaan ja siellä oli Mailena Rämö opettaja antoi meidän esittää. Se oli tosi kiva. Maileena on ollut mulla kanssa opettajana Keskurilla aikana. Hän on kyllä ihan huipputyyppi. Terkkuja Maileenalle. Terkkuja, juu, koska se on ollut iso asia, kun ei ollut ilmaisutaitoa, niin me saatiin esittää siellä, kun oli tämmöinen sisäsyntyinen tarve kehittää näytelmiä, niin joku opettaja ei olisi välttämättä antanut tilaa tällaiselle. No sepä se. Miten, muistatko yhtään, että mitä rooleja sulla silloin oli nämä ensimmäiset roolit? Voi että, kun me keksittiin niitä itse kaikkia hahmoja. Siis siellä oli vaikka mitä, tietenkin varmaan kaikkia sellaisia luonteikkaita, että ei mitään prinsessoja, vaan siis tämmöisiä noita-akkoja ja muutenkin kaikkia akkoja ja sellaisia jotain romaanihenkilöitä. Tietenkin väännettiin jotain hauskaa vitsiä ja kaikkea sellaista. Ihan mahtavaa. Mitä harrastuksia sulla sitten silloin lapsena ja nuorena? Se koris oli tietysti ja sitten näytteleminen tuli siinä mukana. Oliko sä jossain teatterilla täällä päin? No mä menin teatteriin vasta myöhemmin. Joo. Et ne oli vaan sellaisia, mitä aina kotona vaan harjoiteltiin ja kehiteltiin, mutta sitten mä menin myöhemmin harrastustoimintaan mukaan. Ja oikeastaan vasta lukioaikana enemmänkin, että menin Forssan teatteriin sitten. Sitä kautta kyllä sitten. Kyllä mä kerran siinä vähän nuorempanakin kokeilin Forssan teatteria, mutta silloin mä olin vielä liian nuori, että se oli ehkä liikaa mulle silloin, koska kaikki illat olisi mennyt sitten siellä. Mutta ja lapselle ne kaverit ja tämmöiset vapaa-aika ja muu on kuitenkin tosi tärkeää, että ihan ymmärrettävää, että ei vielä niin. Siinä kohtaa. Niinpä. Teatteri on kuitenkin tosi sitovaa. Se on sitovaa ja sitten silloin kun mä aloitin teatteri, niin mullahan jäi koris, mulla jäi kaikki. Että se täytti sitten koko maailmaa silloin lukion ekalla. Mutta sä ilmeisesti, oliko sitten lukion ekalla, kun sä olit Suomen mestaruutta voittamassa? Vai se oli just siinä, oli? Mä olin 16-vuotias, kun me voitettiin A-tyttöjen SM-kultaa. Joo. Se oli siinä just niin kuin 9 lopulla, okay. Muistaakseni. Että sitten mulla siihen se loppui. Eli lopetit huipulla. Lopetin huipulla ja treenasin yhden kesän vielä naisten joukkueessa ja se oli muuten tosi rankkaa. Siis ne treenit, mitä ne veteli tuolla, kun kannettiin toisiaan Kumuluksen portaissa ja kaikkea sellaista, mutta sitten ei vaan ollut enää aikaa. Kyllähän se hyvä olisi tehnyt, mutta sitten mä aloin juosta sen jälkeen, että mä urheilemista en ole koskaan lopettanut. Eli se kulkee edelleen mukana. Juu. Ootko sä käynyt paljon heittelemässä korista aikuisena? Etkö? En, tosi vähän. Et ihan satunnaisesti vaan saatan heitellä jossain mökillä, että meillä on kori siellä, mutta... Ei mitään, kun jotkuthan edelleenkin jatkaa jossain joukkueissa ja tämmöisissä, niin mä en ole ainakaan vielä löytänyt joukkuetta mistä. Teistä tiedä, jos jossain kohtaa osuu kohdalle. Niinpä, ihan hyvin. Kyllä. Mutta teatterille menit. Muistatko, mikä oli sun ensimmäinen näytelmä Forssan teatterissa? Muistan, se oli Kuparsaare Antti, niminen tämmöinen vanhanaikainen näytelmä, missä mä esitin Pikkupiikaa.
Se oli jännä, joo. Mä en muista, kenen kirjoittamaan se oli, mutta se oli tämmöinen Kuparsaare Antti. Ja pikkupiikana siellä. Niin. Voi ihanaa. Joo. Ja siitä se sitten oikein niin kuin todenteolla kärpänen iski. Kyllä. Okei. Ja sitten oli monenlaisia. Tehtiin Agatha Christien Hiirenloukkua ja Satu-näytelmiä ja Liisa-Maija Laaksosen Lumikit-näytelmä on jäänyt mieleen erityisesti. Joo. Ja kyllä. Mahtavaa. Mm. Tuleeko itse käyty nyt Forssan teatterissa katsomassa nykyään esityksiä? No mä oon käynyt siellä nyt katsomassa muutamia esityksiä, kun mä oon vähän suunnitellut tänne ohjausta jossain vaiheessa. Mutta on tietysti pitkä aika oli välissä, että en käynyt. Mutta aina ihana tulla vierailemaan tänne muutenkin ja ihana käydä siellä teatteritalossa ja sielläkin tulee paljon muistoja sieltä. No varmasti se on vähän niin kuin kotiin tulisi aina. Kyllä, niinpä. Hyvä. Toivottavasti me saadaan sut joskus ohjaamaan Forssan teatterille. Niin. Olisi aivan mahtavaa. Mun piti tulla jonkun korona iski tähän väliin. Ai, niin ai, ai. Voihan koronat. Niinpä. Mutta jonakin päivänä saadaan niin. Sut. Toivottavasti. Joo. Miten, eli lukion jälkeen sä lähdit sitten Leevien mukana Pohjois-Karjalaan, eikö näin ollut? Joo. Lähdin kansanopistoon vuodeksi ja itse asiassa se on musta ihan hyvä ollut. Mä olin kuitenkin tosi nuori vielä silloin lukion jälkeen. Hain kyllä teatterikorkeakouluun, mutta sitten jotenkin vähän semmoinen fiilis tuli, että kotiin kasvamaan. Joo. Ja sitten kypsyin siellä vuoden ajan vielä vähän vanhemmaksi ja sain kokemusta siitä, mitä se näyttelijän työ on ihan täyspäiväisesti, koska kansanopistakin on aika sellaista samantyyppistä kuitenkin. Tehdään koko ajan prokkiksia ja koulut, tehdään erilaisia harjoitteita ja näin, niin se oli hyvä koulu siihen. Ja sitten mä pääsin toisella yrittämällä 92 vuonna. Mahtavaa. Ja ennen kuin sä menit sinne kouluun, niin vissiin voitit siellä jonkun runolausuntakilpailun, oliko näin? Samana vuonna. Mulla on ollut tämmöinen onnenvuosi tässä mielessä, vuosi 92. Voitin siis vuoden nuori lausuja -tittelin Veikko Sinisalon lausuntakilpailun Kajaanin runoviikolla. Kajaanin sana ja sävel siellä. Edelleenhän se on olemassa se. Edelleen, vuosittain. Niin. Kyllä. Nuori. Vuoden nuori lausu. Ja silloin mä olin nuori. Ja miltä se silloin tuntui? Tuntuiko, että koko maailman auki ja mikään ei pidättele? Ja... Joo, kyllä siis. Ihan ihmeellinen, että miten voi tapahtua kaksi tällaista isoa asiaa samaan aikaan. Se oli tosi huikeeta. Ihan varmasti. Ihana tunne. Hyvä. Ja sitten alkoikin teatterikoulu, joka oli aika rankka, niin siinä sitten... Pelkät leijunat kyllä karisi vähän, mutta kun eihän se, en mä koskaan sitä kyseenalaistanut, että kun olisi ollut väärä valinta, mutta siis, että kyllähän ei se mikään helppo koulu ole. Ei varmasti, että kun monella on se just, että teatterikorkeeseen mennään ja sitten vaan priimaillaan siellä, mutta ei se taida ihan näin mennä. Ei, ja sitten okei, 92-96, siitähän on aikaa todella paljon, kun mä oon sen käynyt. Tänä päivänä koulu on varmasti erilainen. Mä en ole siellä niin kuin käynyt nyt ja mun jotkut kurssikaverit on... tekemisissä Teakin kanssa edelleen opettaa siellä ja professorina Elina Knihtilä tällä hetkellä, mutta mä en ihan tarkasti tiedä, millaista se on tänä päivänä, mutta mä jotenkin kuvittelen, että se on hyvin erilaista. Ja painotetaan myöskin, kun nykypäivänä tehdään paljon musikaaleja, niin että laulutaito on ihan oleellinen osa sitä ja kameratyö, mitä silloin meillä ei ollut. Meillä oli vain joku satunnainen kurssi, yksi pieni kurssi kameratyöskentelystä silloin ja et hyvin toisenlaista teatteripainotteista. Ja, joo. Oliko sellaista turkkalaista menoa? Ei ollut meillä. Ei ollut. Meillä oli, me kyllä aloitettiin siinä samassa rakennuksessa, missä oli vielä niitä Turkan kaikuja, että hän oli siellä juoksuttanut ihmisiä portaita. Joo. Eirassa. Me oltiin yksi vuosi siellä ja sitten me siirryttiin. Me oltiin vähän sellainen sirpaleinen. Meillä vaihtui koko aika vähän paikat, kun nykyään se on ihana kookostehdas. Tietty yksi hieno rakennus samassa paikassa, kaikki vuosikurssit ja siellä on muitakin laitoksia samassa. Et me oltiin vähän sillä tavalla, että sekin vähän hajotti ehkä sitä, että me jouduttiin siirtymään rakennuksista toisiin. Mutta ei Turkka ollut enää sitten siellä oikeastaan ja meidän opettajienkaan opettaja ei ollut Turkka ollut mun mielestä, että totta kai se varmaan jollain lailla siellä niitä jälkikaikuja oli, mutta en mä sitä sillä lailla. Meillä oli opettajina Kari Heiskanen, Kari Väänänen, Timo Torikka, Pertti Sveholm, Kaija Pakarinen ja niin silloisia
uransa huipulla olevia, aika nuoriakin nyt tästä näkökulmasta ihmisiä sillä tavalla, että semmoisia opettajia. No kyllä. Sanoit, että laulutaitoon ei silloin hirveästi satsattu. Onko sä itse kuinka hyvä laulaja? Miten sä koet itsesi? No mä oon hyvin keskitasoinen. Mä aina otan laulutunteja kyllä ja olen vaihtanut lauluopettajia tässä matkan varrella ja teen lauluprokkiksi aina silloin tällöin, mutta ei se mulle mikään semmoinen helppo juttu ole. Mutta mä oon ymmärtänyt, että nykyään siis Suomen musikaalienkin taso on tosi korkea, että siihen on kyllä sen jälkeen tullut paljon muutosta, että lauluopetus on valtavasti kehittynyt. No kyllä. Ja valmistuttua teatterikorkeasta tosiaan sitten olet näytellyt teattereissa ja elokuvissa, TV-sarjoissa, tehnyt valtavasti juontotöitä ja duppauksia ja mitä kaikkea? No just noita kaikkea. Ainoa kiinnitys, mikä mulla on, niin se on just ihan siitä valmistuttua, niin mä oon ollut ainoastaan 3 vuotta Riihimäen teatterissa. Ja sitten sen jälkeen mä oon ollut freelancerina vuodesta 2000, eli 20 vuotta. Ja sitten tosiaan paljon erilaisia töitä ollut ja jatkuu edelleen. Mä oon erikoistunut tässä viimeisinä, tai oikeastaan aika tosi monta vuotta mä oon tehnyt tällaisia 2 ihmisen ravintolateatterikomedioita. Niitä on tullut tehtyä aika paljon. Et se on ollut sellainen, että jos ei ole ollut jotain isompaa teatterityötä johonkin isompaan taloon esimerkiksi tai muuta leffaroolia tai näin, niin sitten on ollut ikään kuin tämmöinen vapaampi jakso, niin sitten mä oon alkanut itse kehittää tällaisia esityksiä. Mä oon jopa kirjoittanut itsekin niitä tässä viime vuosina. Et ne on aika hauskoja. Sitten me myydään niitä, markkinoidaan itse tonne. Ja nyt me käytiin Lounais-Hämeen Pirtilä on tässä, mutta lähellä joo, ollaan käyty. Se oli jotain parisuhdeleikkejä, eikö se ollut? Joo. Se on mun kirjoittama näytelmä. Arton ja Mirkun parisuhdeleikit. Ihanaa. Kuulostaa oikein hyvältä. Harmi, kun en kerennyt silloin katsoa, mutta täytyy jossain tulla poikkeamaan ja katsoa. Joo. Teatterikorkeakoulussa pro-gradu-työnä sulla oli suurta rakkautta metsästämässä. Ja se tosiaan ilmeisesti on sulla elämän varrella kulkenut mukana edelleen, koska sähän oot oman miehen kanssa myöskin tehnyt suurta rakkautta lavalla. Eikö näin ole? Joo. Joo, siis se nimi on aika tällainen, se on herättänyt paljon kiinnostusta, sen lopputyön nimi. Ja se tietysti se ei kuvaa mitenkään, tietenkään mitään romanttista rakkautta, vaan se sai se gradutyö sen takia tuollaisen nimen, koska mä olin vähän kadottanut siis mun sellaista paloa näyttelemistä kohtaan. Se koulu oli jotenkin väsyttänyt mut sillä lailla, että mulla oli vähän hukassa se rakkaus näyttelemistä kohtaan. Ja sitten mä ikään kuin lähdin tutkimaan sitä, niin kuin metsästämään sitä, että mihin se on kadonnut mun sen lapsuudessa saakka täällä Forssassa löytynyt intohimo ja kaikki se rakkaus näyttelemistä kohtaan, mihin se on kadonnut. Ja sitten mä itse asiassa löysin sen takaisin, kun mä kirjoitin tätä lopputyötä ja sitten siihen vaikutti moni muukin asia, mutta sitten mä sain takaisin sen sellaisen tekemisen ilon ja hurman, mikä oli ollut aikaisemmin, mikä oli vähän vaan kadoksissa, niin se auttoi niin kuin se kirjallisen työn tekeminen ja tiettyjen asioiden tutkiminen ja tiettyjen ihmisten tapaaminen ja yksi ohjaaja, joka taas antoi mulle sellaisen roolin, että mä taas niin kuin heräsin eloon jotenkin, niin sillä lailla, siksi sen lopputyön nimi on tollainen. Okei, hyvä homma. Ja tosiaan oman miehen kanssa oot nyt sitten heittänyt keikkaa, kerrotko vähän siitä? Joo, me ollaan tehty kanssa tämmöinen ravintolateatteriesitys, 2 hengen komedia, yhteinen sävel. Ja sitten me ollaan muutenkin tehdään yhteistyötä, että meille piti nyt olla viime kesänäkin Lappeenrannan kesäteatterissa 2019 me tehtiin toi Olen suomalainen -musiikkinäytelmä, missä Antti Paavilainen mieheni siis näyttelee Kari Tapiota, kun hän on ammattilaulaja, niin hän mutta teki tosi ison roolin Kari Tapiona ja mä näyttelin Pia-vaimoa ja siinä kanssa paljon lauluja ja stemmoja ja muita ja siinä me ollaan yhdessä. Ja nyt sitten tämä kesä jäi, 2020 jäi välistä niin kuin monilla muillakin kesäteattereilla, mutta toivottavasti 2021 taas jatketaan sillä. No toivottavasti. Onko suuntana Lappeenranta nimenomaan vai joku muu? Me mennään tuonne Vantaalle Bakkaksen kartanoon sen Olen suomalaisen kanssa. Ja sitten me
itse asiassa me tehdään kyllä Lappeenrantaankin, jos nyt kaikki menee hyvin, niin mä oon käsikirjoittanut semmoisen Krokotiilirock-nimisen fiktiivisen, se on kanssa tämmöinen romanttinen musiikkikomedia, niin mä ohjaan sen sinne Lappeenrantaan ja Antti on sitten siinä laulattaa ja on sovittanut musiikit ja harjoituttaa ne. Mutta me ei sitten olla siellä esityksissä mukana, vaan sitten me lähdetään bakkakseen. Niin. Mutta sillä lailla me tehdään kaikenlaisia yhteistyöprojekteja Antin kanssa. Ja tuntuu, että hommat luistaa. Kyllä. Hän on musiikin ammattilainen ja mä oon näyttelijä, niin me jotenkin täydennetään toisiamme molemmat. Tehdään sitten molempiakin kyllä, mutta se on oikein hyvä yhdistelmä. Kuulostaa oikein hyvältä. Miten, jos ajatellaan sitä, että sä oot tosiaan näytelmiä kirjoittanut, mutta sit sä oot ilmeisesti myös lauluja sanottanut. Joo. Miten tää kirjoitustyö sulla sujuu? Mistä sä saat sen idean aina, mihin suuntaan sä viet tarinoita tai laulun sanoja tai muita? No se onkin vähän mystistä. Mä oon kirjoittanut Tuohimaa yhtyeelle, joka tekee vähän tämmöistä rankempaa musiikkia, niin sanoja. Lauri Tuohima on mun ystävä ja esimerkiksi joskus joku biisin sanat on tullut sillä lailla, että Lauri on sanonut vaan, että kirjoita tästä teemasta vaikka. Että sillä on ollut vaikka sana vaan, että vapaus. Sitten mä en tiedä, mistä ne tulee. Sitten mä oon vaan ruvannut kirjoittaa. Ja sitten joskushan eihän se aina ikään kuin toimi. Se ei mulla aina synny niitä. Voi olla vaikka vuosiakin välissä, että tulee mitään tekstiä. Mutta nämä on vähän mystisiä prosesseja mun mielestä nämä kirjoitusjutut, että Arton ja Mirkun parisuhdeleikit, niin se sai alkunsa siitä, että Talikaisen Johanna soitti mulle ja pyysi mua juontamaan erääseen tilaisuuteen Tuusulan Krapin pajalle ja sanoi, että olisiko sulla mitään puolen tunnin komediaa siihen kylkeen, että olisi kiva, että samalla juontaisit tilaisuuden ja sitten kirjoittaisit sinne jonkun, taikka siis esittäisit jotain. Joo. Ja sitten mulla, että ei mulla ole tästä vaan niin kuin heittää mitään puolen tunnin juttua. Vähän kirjoitin sen. Sitten siitä tuli niin hauska, mä pyysin, vaikka itse sanoinkin, mä pyysin siihen siitä Tuusulan rantatieltä Halttusen Sepon mukaan. Ja sitten me todettiin Sepon kanssa, että tästähän kannattaisi kirjoittaa koko pitkä, että mä kirjoitan tähän myös toisen puoliajan. Ja se on niin kuin syntynyt tällä lailla. Ja se oli semmoinen prosessi, enkä mä tiedä sitten miten se kirjoittaminen itsessään, mutta se oli, mä oon todennut, että muutaman kerran kun mä oon kirjoittanut näitä juttuja, niin se on ollut semmoinen, varsinkin näiden komedioiden kirjoittaminen. Mä hiittelen itsekseni, mulla on tosi hauskaa. Mä yhtäkkiä aamu 6 herään, mulla on jotain ideoita syntynyt yön aikana. Ja sitten mä ihan niin kuin, mulla menee ajantaju ja paikantaju ja Antti katsoo vaan, että mitä sä touhuat. Että mä oon kuule 6 asti ollut hereillä. Että sitten yhtäkkiä aika nopeastikin on syntynyt nämä. Just se Krokotiilirock oli sitten toinen, mutta nämä parisuuden leikit, niin se oli tosi hauska kirjoittaa. Mahtavaa. Ja sen tietää, että kun se on itsestä hauska, niin todennäköisesti yleisökin tykkää. Niin, kyllä. Ainakin tämä Krokotiilirock on vasta tulossa, mä en tiedä. Niin, mutta toi ainakin me ollaan esitetty siis nyt 2 vuotta sitä, 2,5 vuotta Sepon kanssa. Ja kyllä siis siitä on tykätty. Kyllä. Eli odotamme kovasti, että nähdään kanssa. Voi että täytyy saada keikalle nyt uudestaan tänne Forssan seudulle jokin. Mielellään tultaisikin. Mahtavaa. Joo. Mitenkäs, jos ajatellaan vuosien varrella, sä oot tehnyt ihan hirveän määrän erilaisia rooleja niin teatterissa kuin sitten kamera edessä, niin mikä on ollut teatterissa sellainen rooli, mikä sulla on eniten jäänyt mieleen tai mikä on ollut mielenkiintoisin tehdä? Tai Teatterissa. No mä oon jossain vaiheessa tuossa 2000-luvun alkupuolella tuli aika paljon tehty tuolla Espoon kaupungin teatterissa, silloin kun Jussi Helminen oli johtajana. Niin siellä me tehtiin 2, Unelmamies oli yksi sellainen Jaan Tätten, virolaisen näytelmäkirjailijan 4 hengen komedia. Ja se oli tosi kiva, mulla oli tosi iso rooli siinä. Ja siinä oli mukana Mika Nuojua ja Erkki Saarela ja Mari Lehtonen ja minä. Ja se on jäänyt mieleen semmosena, ensinnäkin meillä oli tosi hauskaa ja sitten me vielä myöhemmin vietiin se Oulun Rio-teatteriin, että me lämmitettiin uudestaan ja sekin jäi mieleen sen semmoisena. Se on ollut semmoinen aika kiva. Ja sitten Riihimäen teatterin ajolta, vaikka siitä on jo aikaa, niin siellä mä sain tehdä kanssa aika semmoisia isoja rooleja. Niin Kultainen Vasikka oli, näyttelin siinä pääosaa. Se on jäänyt sieltä mieleen ja
Tietysti Forssan teatterin ajoilta on jäänyt kaikki hienot roolit kanssa. Just se Lumikit, mistä mä sanoinkin, niin se oli semmoinen vähän traaginen rooli, sairas nuori nainen. Ja en muista sen välttämättä, oliko sen, mikä sen roolihenkilön nimi olikaan. Mutta kuitenkin. Joo, kyllä näitä on. Ja näitä komedioita on tullut nyt tässä lähivuosina tehty. Että kyllä noi on sellainen isoja rooleja. Kun tekee kahden hengen komediaa, niin siinä on kahdella ihmisellä totta kai tosi isot roolit, koska ei siinä ole muita. Niin aina kaikki kysyy, miten te muistatte ne tekstit. Onko sulla joku tietty tapa, että miten sä opettelet tekstit? Että miten ne jää sulle parhaiten päähän itselle? Mä oon aika nopea oppimaan. Jotenkin, jos se teksti on loogista ja hyvin kirjoitettua, niin se on helppo oppia. Et mulla ei ole mitään erityisiä kikkoja, mutta kyllä mä oon huomannut, että vaikka kävellessä, niin jotenkin jää mieleen. Niin kuin ideatkin syntyy vaikka metsäkävelyllä tai lenkkipolulla, niin sillä lailla on tykkää. Toiset tekee niinkin, että ne lukee itselle niin kuin johonkin nauhalle ne replat ja kuuntelee sitä, mutta mä en ole vielä koskaan tehnyt niin. Mutta ehkä mäkin saatan tukeutua jonain päivänä, jos tulee vaikka joku sellainen, en tiedä. Voi olla mahdollisesti. Niin, mahdollisesti. Siinä on myös yksi sellainen vinkki, minkä mä oon kuullut. Mutta mulla ei ole ollut toistaiseksi tosiaan kauheasti sellainen hankaluuksia, että mä jotenkin tykkään opetella tekstejä ja se ei ole kauhean työlästä ollut. Mutta mitä vanhemmaksi tulee, niin eiköhän sekin taito sitten hidastu ja ja näin, niin katsotaan. No ei sulla ole nyt vielä vuosikymmeniä mitään. Vuosikymmeniä. Ja sitten on loppujen lopuksi tietysti niin kuin näillä vanhoilla staroilla, kun niillä on ne jotkut kuulokkeet siellä kuulee, joku kuiskaa niille sieltä. Niin. No katsotaan, mihin tämä vie. Mikä rooli on ollut sulla sitten niin kuin kameran edessä semmoinen isoin juttu, mikä itsellä on kolahtanut eniten? Se on varmaan Tahdon asian Helena Rouhiala, josta mä sain sitten Venla Patsaankin vuonna 2005. Niin se on ollut tosi hieno. Siinä oli niin hyvä käsikirjoitus jo lähtökohtaisesti ja ihana porukka ja Johanna Vuoksenmaa ohjaaja. Johanna Hartikainen käsikirjoitti sen ja musta hän teki hienon ratkaisun, että vaikka sitä kerjättiin lisää tuotantokausia, niin Johanna Hartikainen ei halunnut kirjoittaa sitä enempää. Hän sanoi, että se oli tässä ja mä luulen, että se on ollut ihan hyvä juttu, että siitä on jäänyt sellainen helmi, että sitä ei ole sitten millään lailla pilattu. Joskushan nämä tuotantokaudet saattaa vähän sitten heikentyä valitettavasti. Mm. Ei aina, mutta joskus. Joskus. Eli niin kuin siinä korispuolellakin, että lopetit siinäkin huipulla niin sanotusti sen brokkiksen, niin, niin se oli myös vähän samanlainen sitten. Niinpä, joo. Koko teidän työryhmällä. Niin, kyllä. Joo, että sillä lailla siitä on jäänyt erittäin hyvä fiilis, mutta kyllähän sellaisia rakkaita rooleja on paljon, mutta jos pitää yksi valita. Kyllä, vain yksi. Niin, niin se oli sitten tämä Tahdon asia. Kyllä. Mitä sä haluaisit sanoa semmoiselle nuorelle, ketä haaveilee näyttelijän urasta ja haluaisi näyttelijäksi, esiintyjäksi? Mitä sä haluaisit kertoa semmoiselle nuorelle? Aina kannattaa omaa haavettaan kyllä lähteä toteuttamaan jollakin lailla siis, että kuunnella sitä. Että jos on semmoinen olo, että mä haluan, niin kannattaa ehdottomasti hakeutua harrastamaan ensin. Ja nykypäivänä on varmasti niin paljon kaikkia koekuvauksia jatkuvasti, jos haluaa kokeilla kameratöiden tekemistä vaikka. Niin kun tänä päivänä tehdään vielä paljon enemmän TV-sarjoja ja elokuvia, mihin haetaan lapsia ja nuoria, niin sellaisiakin mahdollisuuksia on paljon. Ja sitten paikkakuntien harrastajateattereihin mukaan rohkeasti vaan. Ja mä luulen, että väyliä on paljon. On, ja esimerkiksi meillä täällä Forssassakin on taiteen perusopetus. Niin. Sekin on semmoinen varmasti, että mistä moni löytää sen alun siihen omalle polulle. Kyllä. Aina, ja sitten mä oon itse ollut tosi ujo pienenä, vaikka ei uskoisi ehkä, niin silti jotenkin niin mä oon kyllä aina syttynyt näyttelemisestä ja uskaltanut näytellä, vaikka mä oon esimerkiksi jotain esitelmiä luokan edessä, kun on pitänyt kertoa, niin se on ollut ihan hirveän jännittävää ja nähnyt painajaisia siitä suurin piirtein varmaan. Mutta sitten eli tarkoitan vaan tällä nuoriakin kannustaa siinä, että vaikka kuinka sit jännittäisi, niin kannattaa vaan rohkeasti lähteä siihen. Joo. Että jos on sellainen polte. Niin. Niin. Ja mitä tahansa asiaa kohtaan. Niinpä, on se sitten näytteleminen tai on se sitten maalaaminen tai ihan mikä vaan, niin jos poltetta löytyy, niin sinne vaan. Niin. Mahtavaa.
Hei, mä haluaisin nyt loppuun sulle vielä tehdä tällaisen Actor Studiosta tutun jutun. Eli mä sanon sulle sanoja ja vastaat ensimmäisenä asiaan, mikä sulle tulee mieleen. Okei. Valo. Näyttämö. Sakara. Koru. Suomi. Lippu. Koivu. Kesä. Ohjaaja. Mies. Joulu. Pukki. Musiikki. Talo. Aika. Äärettömyys. Hyvä. Kiitos kovasti. Kiitos. Ja aivan ihanaa vuodenvaihdetta sulle. Toivotamme Forssa TVn puolesta. Kiitos. Samoin sinulle ja kaikille katsojille. Kiitoksia.